No hyvän myyjän toiminnassa ehkä taustalla olevia tekijöitä voisivat olla sellaiset 3 koota kuin kuumalla sydämellä, kirkkaalla älyllä ja kultaisilla käsillä toimiminen. Ja tarkemmin ottaen tämä tarkoittaa sitä, että kuumalla sydämellä myyjä palvelee asiakasta täysillä, heittäytyy, ylittää itsensä, ylittää omat rajansa, tekee enemmän, jolloin hän myös saa enemmän. Toista rohkea heittäytymistä ja se tuottaa monin verroin takaisin. Ja kirkas äly on ehkäpä sitä, että pää tyhjennetään niistä ennakko-oletuksista ja asennuksista, että asiakas on jonkinlainen ja sellaista etukäteistietämisestä. Kohdataan asiakas läsnä olevasti, kuunnellaan ja kuullaan, mitä asiakas oikeasti sanoo. Ja tämä on nyt semmoinen aika huippukohta, mitä asiakas oikeasti sanoo. Että mä en kuule asiakasta oman pääni pölinän kautta, vaan mä kuulen oikeasti ne sanat, mitä asiakas käyttää. Samoin myöskin myyjänä mä en tiedä etukäteen, mitä asiakas tarvitsee ja mihin hän tarvitsee. Myyjänä osaan luoda luottamusta ja luotan siihen, että mulla on jo tietoa ja taitoa. Kun niitä tarvitaan, niin ne tulevat myöskin siihen tilanteeseen mukaan. Se on sitä hereillä olemista, läsnä olemista, tarkkaa havainnointia. Tässä ja nyt. Ja kultaiset kädet on sitten enemmän sitä tahtoa ja halua auttaa. Ja tässä tavoitteena on enemmän nyt auttaminen, ei myyminen, joka on vähän eri kulma. Ja myöskin sen asiakkaan tilanteeseen asettuminen, samaistuminen. Mikä on se huoli, mikä asiakas haluaa nyt poistaa, tai ongelma, mikä asiakas haluaa ratkaista, tai mitä asiakas tarvitsee. Aito myötätuntoinen lähestyminen ja siihen samaistuminen. Ja ymmärrys siitä asiakkaan tunteesta tai tunteista, tunteiden kautta, ei järjen kautta. Se on sitä jakamista. Terhi Mäkiniemi, mitä sanoisit, jos sulla on 100 myyjää siinä sun edessä, niin kuinka moni heistä osaa tämän asian tuolla tavoin? Jotkut ovat ihan siis luontaisiakin jo syntyneet tavallaan hyvin empaattisin silmin tähän maailmaan ja osaavat lukea ihmisiä ilman mitään myyntikoulutuksia ja muita. Mutta sanotaanko näin, että kaikista voi kehittyä, näitä taitoja voi kehittää, voi käydä tekniikkakursseja ja muita. Ehkä se on semmoinen, vaikea sanoa, 20-30. Voiko kaikista tulla hyviä myyjiä? Ehkä peruslähtökohtana täytyy ensinnäkin motivoitua ihmisistä, ratkaisuista, palveluista, auttamisesta, tavoitteesta, kohtaamisesta, kuuntelusta ja pystyä suuntautumaan itsestä ulospäin. Että jos on kovin introvertti eikä tykkää olla ihmisten kanssa tekemisissä eikä nauti siitä, että puhuu toisten ihmisten kanssa, niin onhan se haasteellista tulla hyväksi myyjäksi. Saati sitten vielä kehittyä ja kasvaa erinomaiseksi myyjäksi, että jollain tavalla täytyy tykätä niistä elementeistä, mitä myyntityössä on. Ja myös kestää sitä, että kaikki eivät aina osta ja sanotaan ei. Toi on varmaan haastava paikka. Se on haastava paikka ja varsinkin esimerkiksi palvelumyynnissä, jossa palvelut saattaa olla huomattavasti paljon kalliimpia kuin, ei tietysti voi näin yleistää rankasti, mutta kalliimpia kuin osa tuotteista, niin ostoprosessi, myyntiprosessi kummasta kulmasta asiaa katsoo, niin voi myös olla hyvin paljon pidempi. Ja silloin täytyy kestää monta kertaa ehkäpä niitä ei-sanomisia tai taklauksia ja olla niihin keinoja tulla yli, ettei jää niihin ikäviin tunteisiin vellomaan. Mutta semmoinen tuli myös mieleen, että hyvä myyjä osaa jotenkin luontaisesti etsiä sellaista parasta asiakkaasta. Mitä hyvää tässä asiakkaassa on? Mistä mä olen kiitollinen tälle asiakkaalle? Mitä me voidaan yhdessä tämän asiakkaan kanssa? Vaikkapa tälle asiakkaalle saada parempi huominen tai parempi tulevaisuus. Ja se fokus on siinä asiakkaan aidossa auttamisessa. Silloin myyntitilannekin toteutuu parhaimmillaan, että myös asiakas alkaa katsoa parasta myyjästä. Se helpottaa sitä työskentelyä huomattavasti.